DEVI-lattialämmitys voidaan asentaa kaiken tyyppisiin asuin- ja huonetiloihin. Lämpökaapeleilla toteutettua lämmitystä voidaan käyttää rakennusten ala- sekä välipohjissa. Alapohjissa on usein maanvarainen valettu betonilaatta, johon lämpökaapelit asennetaan. Lämpökaapeli kiinnitetään raudoitusverkkoon nippusitein ennen laatan valua. Betonilaatoissa käytetään yleisimmin DEVIFLEX DTIP-18 lämpökaapelia, joka on teholtaan 18 wattia metri. Kaapelin asennusvälin ollessa 15 senttimetriä saadaan neliömetrille ihanteellinen 120 watin lämmitysteho. Tänä päivänä suurin osa lattioista tehdään osittain varaaviksi. Osittain varaavassa lattiassa lämpökaapelit on upotettu suhteellisen paksuun noin 80-120 mm betonikerrokseen, jotta riittävä varauskyky saavutetaan. Yösähköllä varattu lattia luovuttaa pehmeästi lämmön päivän aikana huonetilaan. Lattia valetaan asennusten jälkeen useimmiten suoraan pumppuautosta. Betonivalun aikana on varottava vahingoittamasta lämpökaapelia. DEVI-lattialämmityksen kanssa lattian pintamateriaaliksi voidaan valita kaikki yleisesti käytössä olevat materiaalit. DEVI-lattialämmitys voidaan asentaa myös levyrakenteisiin tiloihin, esimerkiksi välipohjiin. Lattiarakenteesta riippuen on otettava huomioon sille asetetut maksimineliötehot ja sen mukaan valittava oikea kaapeli ja asennusväli. Kipsilevyrakenteisissa lattioissa käytettävän kaapelin maksimiteho on 10 wattia metrille ja kokonaisteho 100 wattia neliömetrille. Kolminkertaisessa kipsilevylattiassa DEVI-lämpökaapelit asennetaan keskimmäiseen levykerrokseen. Ensimmäisen kipsilevyn päälle kiinnitetään liimalla ja ruuveilla 75 mm leveät kipsilevysuikaleet. Ja suikaleiden väliin jätetään 25 mm tyhjää. Tähän kipsilevysuikaleiden väliseen uraan kaapeli kiinnitetään esimerkiksi kuumaliimapistoolin avulla. Kaapelin asennuksen jälkeen kipsilevyurat täytetään lattiatasoitteella. Ennen kolmannen kipsilevykerroksen asennusta merkataan kaapelin paikat seinään. Näin vältytään kiinnittämästä ruuveja lämmityskaapeliin. Päällimmäinen kipsilevy kiinnitetään lattiatasoitteella ja varmistetaan ruuvaamalla. Kuivissa tiloissa voidaan käyttää 13 mm DEVICEL Dry eriste- ja lämpökaapeliasennuslevyä, johon kaapeli on helppo ja nopea asentaa. Alumiinilla päällystetyt polystyreenilevyt ladotaan tasaiselle ja tukevalle alustalle, esimerkiksi kipsilevykerroksen tai betonilattian päälle. Levyt kiinnitetään toisiinsa mukana tulevilla tukevilla lukoilla. Levyt levitetään koko lattian alueelle. Tarvittaessa voidaan huoneen reunoilla käyttää 13 mm kipsilevyä. Jos huoneen pituus on esimerkiksi 4 metriä 20 senttiä, menee huoneen pituuteen 4 1 metrin levyä. Loppuun 20 senttimetrin osaan voidaan asentaa 13 mm paksuinen kipsilevy, jolloin lattiasta tulee saman paksuinen. Kaapeliliitoksen kohdalle lattiaan kiinnitetään pala alumiiniteippiä. Liitoskotelo liimataan teipin päälle ja suojataan vielä alumiiniteipillä. Lämpökaapeli levitetään lattialle ja painellaan levyissä olevaan uraan. Kaapelia ei saa lyödä tai vasaroida, sillä se saattaa vaurioitua. Kaapelia ei saa myöskään laittaa levyjen ulkopuolelle. Kun kaapeli on asennettu ja tarkastusmittaukset tehty, asennetaan lattiapinnoite, esimerkiksi laminaatti tai parketti. Tarvittaessa käytetään pinnoitteen alla askeläänen eristystä.
Levyrakenteisissa lattioissa ja saneerauskohteissa voidaan käyttää myös Devimat-lämpömattoa, joka levitetään suoraan rullasta pyörittäen paikalleen. Matossa on tarrapinta, jonka ansiosta se tarttuu primeroituun lattiaan. Seinän vieressä mattoa voidaan kääntää leikkaamalla verkko poikki ja kääntämällä mattoa niin, että levitystä voidaan jatkaa haluttuun suuntaan. Tarrapinta sietää hyvin muutaman kerran irroitusta, joten matto voidaan säätää rauhassa oikealle paikalleen. Asennuksen jälkeen maton päälle levitetään lattiatasoite. Devi-lämpökaapelilla voidaan toteuttaa esimerkiksi betonirakenteisten portaiden sekä välitasanteen lämmitys. Kaapeli kiinnitetään joko raudoitukseen tai valmiiseen betonipintaan kuumaliimapistoolilla. Devi-lämpökaapeleilla ratkaistaan helposti myös ulkotilojen sulanapito.